Erittäin hyvää iltaa katsojani. Tai siis katsojat. Teitähän on siellä pilvin pimeä. Nyt minun täytyy informeerata teitä semmoista asiasta, kun minä olen sinne tilausporukkaan laittanut eräille henkilöille näitä ystäväkutsuja. Ja nämä on semmosia henkilöitä, jotka nyt sitten on ulkopuolella tämän järjestyksen, eli ne henkilöt, joilla on se ystäväkutsu siellä tilaissa, niin jos haluaa, niin voi tulla ystäväkseni, mutta muita ei sieltä sitten oteta. Tai ainoastaan nämä, joilla on se ystäväkutsu. Ja sitten tietenkin ne, joita mä oon lähestynyt henkilökohtaisesti viestillä. Et ne on nyt ainoat kavereiksi kelpuutettavat yksilöt vielä. Ja muita sieltä ei sitten tule. Että ne tilaajat, joilla on se mun ystäväkutsu, niin pääsee mun ystäväksi sitten vaan vastaamalla siihen ystäväkutsuun. Tästä lähdemme nyt sitten liikkeelle. Kipin kapin vaan sinne omalle kanavalle ja katsomaan, että mikä siellä on tilanne. Olisiko mahdollisesti Järets ollut niitä suopea, että olisi valinnut juuri minut tähän kategoriaan kuuluvaksi. Sieltä on otettu aika harvat. Onkohan niitä 5 vai 6? Ei ole enempää. Sillä suurin osa niistä tilaista on jo minun ystäviäni. Mutta nämä tosiaan kelpuutetaan vielä tähän ystäväkaartiin. Mitä sitten tästä ystäväsysteemistä niin on etuja, niin on se, että tässä ystävyydessä on lähinnä kyse siitä, että sitten on varmemmin sillä uudella kanavalla mukana. Ja pääsee niin kuin sitä kautta vaikuttamaan siihen kanavan olemassaolo. Ja suunnittelu. Tietysti toiveita ja tällaisia voidaan ottaa kommenteissakin, mutta tämä ystävyys mahdollistaa teille aivan erilaisen lähestymistavan tätä uutta kanavaa kohtaan. Pystytte lähettämään minulle yksityisviestejä ja voitte ottaa videoita suosikkeihin. Minun kanavaltani vain kaverit voi ottaa näitä, tai ystävät voi ottaa näitä videoita suosikkeihinsa.
Muut ei kaiketi voi. Minä tiedän, voiko. En oo kokeillut. Voiko. Mut varsinaisia kaveripyyntöjä on ihan turha lähettää. Niistä ei ihmiset saa muuta kuin päänsärkyä. Ja niihin nimittäin ei vastata. Valitettavasti. Joihinkin minä olen vastannut suoraan kanavalle. Kyseisen henkilön kanavalle, mutta nyt ei tehdä enää sitäkään. Tässä alkaa olla niinku maailmanlopun meininki menossa. Ei vaiskaan. Kanava tulee pysymään muuten ihan entisellään, mutta pieniä viilauksia tehdään tässä pitkin loppukesää. Katsotaan nyt sitten kaikkea, mitä tästä kivaa tästä tehdään. Nuukkeli esiintyy kovin katuvana ja erittäin ärtyisenä. Minä ymmärrän hänen ärtyisyytensä oikein hyvin. Mut jos sitten munaa asiansa, niin ei sillä mitään voi. En minäkään omasta linnatuomiostani voi ketään muuta syyttää kuin itseäni. Itsehän mä hölmöilyn. Mut ne ajat on siellä kaukana muistoissa. Ne on ollutta ja mennyttä. Ne on olutta ja mennyttä. Mites? Menyytä. Olutta ja menyytä. Ja niitä ettei oo juotu monta oluutta. En minä tiedä. Mä taas höpisen on ihan on. Onkohan mä vähän ding? En tiedä. Seko. No tulehus taas päällä. Siitä tämä sekavuus, joka on niin sanottu lieveilmiö. Lieveilmiö pääkopassa tapahtuneen pienen reaktion seurauksena. Atomit räjähtelee sillä ilmeisesti. Ja kyllähän työ tiedätte. Sitä piti kysymäni teiltä, että kun tää Valtea Ossi-teema on nyt ollut mulla täällä blogikanavalla joskus käytössä. Eli tää Valte on tämmönen vähän niinku tämmönen hunsvotti romaanimies. Niin mitä te olisitte mieltä semmoista ideasta, jos Valtea Ossi esiintyisi ihan omassa ohjelmassaan siellä uudella videokanavalla? Tää on nyt vähän tämmönen kysely, että mitä mieltä ihmiset on niin kuin Valteesta ja Ossista, että onko sopivaa laittaa sinne uudelle kanavalle vai ei. Tämmönen idea tässä heitetään nyt kaikkien silmien eteen. Minun omalla persoonallisella tyylillä. Tykkäättekö niin sanotusta romaanihuumorista? Siis minun tarkoitukseni ei näillä Valtea Ossi-jutuilla ole tavallisimminkaan mitenkään niin kuin, pilkata romaaneja, koska mä ihan oikeesti niin mä oon ollut helvetin paljon tekemisissä romaanien kanssa. Musta ne on ihan jees porukkaa ollut, ainakin ne joiden kanssa mä oon ollut tekemisissä. Mut sitten kukaan ei niinku tavallaan sit saa ottaa niitä juttuja, jos mä niitä teen, niin kukaan ei saa ottaa niistä sitten itteensä. Siinä esiintyy vaan ainoastaan hahmot, ei oikeat henkilöt. Ja jutut on vaan yksinkertaisesti keksitty. Ne on kaikki fiktiota. Niin tämmöistä ideaa mä tässä nyt niinku vähän pyörittelin. Halusin kysyä teidän mielipidettä.
onko Valti ja Ossi sopiva uudelle kanavalle. Jos on, niin niistä ruvetaan kirjoittaa juttuja sitten joskus aikana. Siellä jossain. Mutta tällaista. Tätä piti kysyä nyt ensimmäisenä, sitten katsotaan tuosta pari juttua vielä huomiseksi. Huomiselle päivälle, että siellä on nyt suunnitteilla vähän yhtä sun toista. Yhtä sun toista, semmoista kivaa, mukavaa. Mutta näillä mennään nyt tähän iltaan ja miettikää tätä ideaa ja asiaa. Minä siirryn tästä nyt lataamaan teille tämän videon sinne YouTubeen. Tällaista. Toivotan erittäin hyvät illan jatkot kaikille. Olikohan mulla jotain muuta? Ei kai. No niin, tähtiarvostelu on nyt sitten pois. Se on poistettu kokonaan. Joidenkin videoiden osalta käytöstä. Ja sitten kommenteissa on tullut semmonen muutos, että ystävät voi kommentoida suoraan ilman, että niitä mitenkään siis seurataan tai sillain hyväksytään. Mutta ulkopuolisten tulevien kommentit niin tulee kanavalle vasta hyväksynnän jälkeen. Tämmönen muutos tulee tähän. Systeemi. PC-tohtori menee sinne. Ei kai siis sitten muuta ollut. Joo, ei ollut. Joo, yhdelle henkilölle mä laitoin sinne tilaajapuolelle laitoin yksityisviestin, kun sieltä vastaa, niin katsotaan mitä tehdään sen henkilön suhteeseen. Mut tällaista. Hauskat illan jatkot kaikille. Moikkulis.